No niin, Iito moikka. Ja hän on uusin Satu Saunahattu, eli 244 on järjestysnumero. Ja hän on Satu Saunahattu saunatutka. Muistuttaa ehkä jonkin verran 2017 syntynyttä Satu Saunahattu vuoripirua. Eli Piirun vuoren mukaan tullutta syntynyttä saunahattua. Tässä on vaan silmät eri lailla. Ei ole häntää, koska tämä on saunatutka. Ja M-kokoinen menee tälleen näppärästi S-kokoisellekin. Jos haluaa vähän tiiviimpää, niin kääntää tuolta reunaa. Ja sitten XS-kokokin tästä löytyy. Tulee tämmönen mulle pieneksi, mutta jos on pienempi pää, niin tulee tämmönen aika kiva. Eikö tullutkin? Tämmönen. Ja siis tää nyt ei ole ihan uusi, että paljotutkahan oli tossa jo aikaisemmin syntynyt, että näitä on sitten vielä avantotutka tulossa. Mutta tässä on kaikkea, niin ne tulee sitten, kun tulevat. Tämä on ensimmäinen tätä lajia. Moikka! Ole saunoja onnellinen, hankit kerralla kunnollinen. Saunahattukauppa.fi